Mä sitten viimeisen päälle hankaa tässä maasta. Kaksi kertaa vesin meidän nuri. Ensimmäisen jalkaupata tämmöseen pikkunen hetteikkö tossa. Ja hyvä, että saapas riittiä. Sitten näitä kuoppia ja kaikkea mahdollista. Tässä olisi hankala mennä, jos olisi täys rinkka tossa selässä. Tiedän, mitä nyt on komeet. Tästä mä pääsen aika mukavasti varmaan pitkästi tätä joen vartta pitkin kulkemaan. Tästäkin menee jonkunmoinen polku tästä. On kuljettu. Kalastajat kulkivat tietenkin. Karttaan tätä ei ole merkitty. Tuossa on appiskengäs. Häijytämässä ruohikossa kävellä, kun yhtään näe mitä tuolla alla on. Se on vaikka puolen metrin monttu tuossa. Mikäs se tämä? Varmaan tullut tulvan mukana tämäkin. Jotkut portaiden pätkät. Sillan pätkä. Tämän nimi on Anellin korvat, tämän könkään. Ja nyt taas sataa tihuttaa, se on pikkusen koko ajan tämmöstä sadesumua ollut. En ole vielä laittanut sadekappeita päälle. Tästä vaan sitten vaan eteenpäin. Kohti seuraavia könkeitä. Tässä onkin aika hyvä kulkea nyt tässä Ivalajoen varrella, vaan on sitten tommosia ruohokohtia, missä ei yhtään nää meidän jalkansa laittaa pitkää ruohoa, puolen metrin ruohoa tuossa ympärillä, niin ei näe yhtään polkua, mitä siellä on. Onko kuoppaa vai kiveä vai mitä siellä on. Tässä polulla hyvä esimerkki, tai mä tarkoitin näillä kuopilla, että täällä voi olla mitä tahansa, kun tästä kun kävelee ja jos ei kato yhtään, niin siinä on sitten puolen metrin kuoppa tuossa. Sinne ei kannata astua. Nää saattaa jalkari vähtää. Tämä on samaa Anellin korvaa, mikä äsken tuossa.
Tämä on saarikorva. Ja tuohan näkyisi olevan jonkun teltta joen toisella puolella. Siinä on kumivene ja tarppi tuolla. Onko tuossa telttasauna toi pieni vai en tiedä. Se rannassa. Vai mikäli. Tässä on Penttilän koski. Tässä Penttilän kosken kohdalla tässä olisi teltalle hyvä paikka. Tasainen paikka ja siinä on sitten tulipaikkaa tehty. Tässä ehkä vielä parempi leiripaikka tässä Penttilän koske pikkusen ylävirtaan. On oikein hiekkarantakin vielä tässä. Tämä oli hieno. Siinä on pyykkinaru valmiina. Siinä on joku kullanhuuhdonta ritillä. Tulipaikka ja penkki. Täällä on joku kämppä tuolla ja tässä on jonkunmoinen, mikä tää on, maakellari vai mikä tää on. Siinä on lahonnut joku rakennus. Se on ollut vessa. Näyttäisi, että tämä on savusauna.
Joo, kyllä se on. Savu se on. Kyllä siinä saattais olla ihan mukavat löydettyä siinä. Tästä on kaivettu aikoinaan kultaa. On siinä vähän nykyaikaisempiakin vehkeitä tässä. Kullankaivuvehkeitä. Siinä on vanhat sukset. Siinä on jonkunmoinen moottori ja ilmeisesti pumppu, vesipumppu. Kämpät on aika lailla lahonnut ja siitä menisi tonne ylös polkuun. Katsotaan siellä. Tuolla on oikein tämmöinen korkea uuni. Siinäkin jonkunmoinen kämppä oli ilmeisesti. Ja tämä joku maakelleri. Kyllä näitä kaivuumonttuja on kaivettu. Täällä on kultaa. Tämä on Ruikan mukka niminen paikka. Tässäkin joku rakennus on ollut jäänyt muuripystyyn. Tässä ei kaivettu syvä monttu. Monta metriä. Mielenkiintoista kultahistoriaa. Tämä on surmakönges.
Näyttäisi aika kivikkoiselta tämäkin virta. Kyllä tämä on paha paikka laskea pikkusen, kun 2 metriä kun vesi nousee, niin pitää tarkkaan tietää, mistä laskee. Iso kallio tuossa, kalliota. Tuolta reunasta pitää mennä. Siinä on puujemma. Tässäkin hyvää leiripaikkaa tää surmakönkään kohdalla. Hyvää teltan paikkaa. Tämä on aika haastavaa surmakönkään jälkeen tämä kulkeminen. Aikamoista ryteikköä tässä on ja kaata näitä puita ja housut ihan märät tuolta. Rinkka jää tuohon aina puuhun kiinni. Polvi alapuolta. Housut ja litimärät. Että ne saa kuivaksi tietenkin nuotiolla. Siellä tulee joku kumilautalla veneporukka. 2 kumilauttaa sillä mennään. Olisi ollut hyvä kuvata toi. Tuo könkään kohdalla on ollut justiin.
polku nousee tänne ylös. Tästä rannasta ei oikein pääse enää jyrkkää kivikkoa. Nyt mä oon täällä Saarnakalliolla. Onpas komeat näkymät täältä. Pitäis päästä tuonne alas, siellä on niitä hiiden kirnuja tuolla alalla rannassa, mutta pääsikö me täältä puolelta. Ja tästä mä joka tapauksessa käännyn sitten takaisin kohti leiripaikkaa. 8,69 kilometrit. Liike keskimäärin 3,0. Kello on 12.44. Ihan pitkä päiväreissä tulee sitten siitä leirin vielä tuonne Kultalahmin, niin pari kilometriä sitä ylimääräistä. Mietin, että mistä mä pääsen tuosta alas, mutta eihän tästä pääse yhtään mistään. Tämä on jyrkkää tuonne pitkästi. Pitkästi tuonne pitäisi mennä jostain. No, pääsikö tuosta? Sitten pitäisi kiivetä takaisin vielä, kun ei tiedä, että pääsekö tuota rantaa pitkin tuosta. En tiedä. Taitaa jäädä käymättä toi joenranta tossa kohtaa. Ties mistä sitä pitää sitten, jos ei tostakaan pääse. Tää on jyrkkää täällä, että voi joutua menemään tuonne 500-600 metriä. Tää on vähän turhan pitkät reissut. Mehän tulee näköjään jonkunlainen polo, kun menee, mutta vielä saa jyrkkää. Pitääpä katsoa sitä. Jättääkö rinkan tänne ylös, joka ei tuoma ilman rinkkaa. Helpottaisi asiaa huomattavasti. Tässä on kuitenkin yli 10 kiloa tässä painoa rinkassa. Täällä sitten nyt vaan ollaan, vaikka mä ensin, että en lähde tänne yrittämään, mutta pikkuhiljaa menin tästä ensin vähän matkaa ja vielä vähän matkaa ja sitten tässä on melkein alaa. Mitä on niin paha ollut loppujen lopuksi.
Pääsin tänne joenrantaan. Oli jo siinä homma. Oli siinä semmonen puska, että siinä nyt on ihan kaikki kamppeet märkineen. Housut on ihan eestä ihan märä, että ei nyt kiertää tuolta tästä reunasta eikä mennä tuosta tuollaista 1,5 metriä korkeata pajukkoa ja ihan märkää. Ja tulin nyt tuon loppumatkan tuosta, mutta ei siinä auttanut, kun kaikki on ihan suut ihan märät. No, kyllä se kesä kuivattaa jossain vaiheessa. Tässä on hieno hiidenkirnu. Sielläkin on tämmönen luola. On tää aika ryteekkäiseltä tämä tie, mistä mä pääsen pois. Pitäisikö tosta käy kahtelemassa, jos tosta pääsis jostain. Tosta mä tulin. Ja tuonne jos tarkoitus mennä. Kai tosta pääsee. Tää on aika haastavaa maastoa. Pitää vähän miettiä, mistä mennään. Tää ei tule umpikujaa vastaan. Pitää mennä takaisin. Komea näköistä kalliota on kummallakin puolella. Onneksi otin tuon rinkan mukaan. Muuten pitänyt hakea se tuolta reunasta. Se on joskus haastavaa tämä vaellus. Ei mennä sitä helpomman kautta. Joskus vähän haasteita. Ykkösvaeltaja ei olisi uskaltanut tästä kyllä tulla, että se olisi jäänyt tekemättä tämä ykkösvaeltajan osalta tämä reissu. Täällä sitä taas ollaan huipulle. Oli se mutka tosta kyllä. Sai kiivet. Nyt sitten paluumatkalla. Tiedän, menkö mä samasta. Menkö Ivalo jokivartta vai menkö tuolta ylempää vai tää vähän tutkia karttaa. Mistä se olisi edullisempi mennä? En tiedä, se voi olla tämmöinen sama. Voi olla häijyt maastot tuolla ylälläkin. Tutkin tuossa vähän karttaa ja kyllä se on tuolla pahoja kuruja tuossa välissä, tuossa, niin pitäisi kiertää niitä kaukaa, niin kyllä se on vaan samaa reittiä takaisin. Pidän tässä ruokatauon tässä Penttilän koskella. Keittelen teetä ja se on leipää ja reilusti voita ja vähän suklaata.
Keli on edelleenkin tämmönen kostea, että ihan suutta ihan märkinä ja housut on märkinä ihan tuohon eestä ihan letimärät. Laittaa vähän taukotakkia päälle ja vaikka vetää sadettakin päälle, jos mä nyt ei saada justiinsa. Se on sitä pientä tihuutusta, se on koko päivä ollut. Ei se niinku vähän semmoista ohutta vesisumua. Tämä nyt rupeaa olemaan aika lailla nälkä jo, pakko tankata. Mä oon nyt valmis jatkamaan matkaa. Lämmintä on 15,5 astetta. Vähän on semmonen, ei nyt ihan kylmä, mutta semmonen kalsia olo vähän, että pitää tässä ruveta jatkamaan matkaa, niin tulee vähän lämmin. Kattoa vielä, ettei jäänyt mitään rompetta ylimääräistä tuohon. Näyttäis kaikki tuli matkaan. Vähän kun nuo housut on niin kosteat tossa. Vähän semmoinen kalsia oloset.